On aika astua jälleen tarinaan. Tänään minulla on Matti Kuronen vieraana. Hän on oopperasta tuttu ja muutenkin musiikkimiehiä. Tänään on hyvin värikäs persoona, hyvin verbaalinen ja monia hienoja ajatuksia sisällään pitävä vieras. Ja häntä on mielenkiintoista kuunnella. Tervetuloa Matti, astu tarinaa ohjelmaan. Kiitos. Sä oot verbaalikko, tuossa vähän jo juteltiin ja käytiin asioita läpi, niin sä kerroit, että sulle sanat merkitsee tosi paljon, niin sanoppa muutamalla sanalla. Sanat kahdella kielellä, kolmella murteella on mulle aina ollut hirveän läheisiä, suorastaan siihen pisteeseen asti, että kun Suomessa aina tavataan sanoa, että kun suomalainen ja varsinkaan suomalainen mies ei puhu, niin kyllä meillä kotona sitten sanottiin, että voi kun isä olisi hiljaa. Ja. Mutta se on mun tapani olla, elää ja ajatella. Eli mun mieltäni lämmitti niin, kun mä luin tästä Finlandia-kirjallisuuden voittajasta, että hän höpöttää kaikki kirjansa läpi. Hän tarvitsee oven kiinni huoneeseen, ettei kaikki muut häiriinny. Niin tää on hyvin tuttua. Ja. Mä oon koko ikäni ajatellut asioita puhumalla itsekseni. Ja se ei kyllä erityisesti niin kuin välitä sellaista tervejärkisyyttä. Joo. Mistä päin sä oot niin kuin lähtöjä? Että onko sillä jollakin tällaisella heimoperinteellä sitten osansa asiaa vai onko se ihan persoonakohtainen? Mä uskon siihen, että monet asiat tässä maailmassa on perittyjä. Joo. Ja mulla on muutama showmies ja nainen on suvussa, eli mä oon kolmen vartin savolainen, koko ikäni kuunnellut ukkojen jutustelua. Semmoisen tuvan nurkassa, mihin ei tullut edes sähköä eikä tullut vettä. Mutta siellä kävi kylän miehiä kävi juttelemassa ja on aina ollut kiinnostunut tarinoista ja sanoista ja tavoista ilmaista itseään. Ja sitten kun mä löysin tämän savon kielen avaimen. Niin. Savon kielihän ei ole edes murre, vaan se on, sanoisin, että se on tseen. Oho. Kun kaksi savolaista puhuu, niin kuin me nyt tässä. Mä oon kolmen vartin savolainen ja sinä oot täyspäinen savolainen. Päisyydestä en tiedä, mutta niin jos me puhuttaisiin, jos me haasteltaisiin savua nyt, niin se olisi silläkin, että meillä olisi niin kuin puhallettaisiin sellaisia savupössähdyksiä tuohon pilven tuohon keskelle. Ne. Ja sinä näet sen pilven omalta puoleltasi ja minä näen sen pilven omalta puoleltani. Ja sitten kun tämä keskustelu on ohi, niin kaikki häviää. Mutta sillä ei ole mitään, ainoa mikä siitä jää pysyvää jäljelle on se muistikuva, mikä sulla on siitä pilvestä ja mikä minulla on siitä pilvestä. Mutta kun on eri puolilta. Ja tämä on se, mitä mä kutun niin kuin mielelläni niin kuin savolaiseksi tseeniksi. Eli se on se vaikutelma ja se muisto, niin se on se, mikä on se juttu. Siinä ei välttämättä selviä mitään. Joo, siinä oli savolaista. Mitäs nämä muut osat on sitten? No sitten siinä on varsinaissuomalaista. Oho. Ja sitten mä puhun vielä ruotsia kyllä sen lisäksi, että mä oon käynyt kouluja ruotsin kielellä. Mä oon sellainen elinikäinen kielikylpyläinen. Siinä tulisi Ruotsista tulisi tämä tämmöinen small talk ja ihmisiä lähellä oleva savolaisesta semmoinen positiivinen uteliaisuus ja ihmisten kanssa viihtyvä ihminen. Ja onko varsinaissuomalainen käsi? No itse asiassa varsinaissuomesta ei ole ketään, koska minun mummikin on syntynyt Tyrväällä. Joo. Mutta että minun mummini on hyvin dramaattista sukua. Hänen äitinsä oli jo varsin kantikas ihminen. Minun mummini oli suuri drama queen. Hän, hän otti haltuunsa kaikki. Ja minun enoni, eli äitini veli, niin hän oli amerikkalaisempi kuin amerikkalaiset itse. Ja hän oli, hän hallitsi tilaa kuin tilaa täysin suvereenisti. Mutta sitten vastaavasti minun isän puolelta, niin minun isäni setä oli oikein pitäjän kuulu viihdyttäjä. Ja vähän sanotaan tapahtumien aikaansaaja, että hän läänintaiteilija omana aikana. Kyllä, joo. Mutta semmoista fiinimpää sukujuurta ei ole. Että se on niin. Minkälainen lapsuuden koti sulla oli? Miten sä, jos ajattelet tänään, että nämä elementit mä oon saanut elämääni lapsuuden kodista? Mä olen saanut ne sanat ja keskustelun ja ajatukset ja vastaväitteet. Ja mun isäni oli jonkin aikaa Jehovan todistajien kanssa tekemisissä ja hän oli Raamattunsa lukenut, se on täynnä alleviivauksia. Ja,
Mutta ei hän sitten niin kuin siihen suuntaan sitten jatkanut, mutta että meillä oli runsaasti kaikenlaista kirjallisuutta kotona. Ja mä oon aina sanonut, että se on ihanaa, kun on koti, missä on ollut aina yli 10 hyllymetriä kirjoja. Joo. Ja meidän sunnuntai-keskustelut oli sitä, että jos tuli jostakin asiasta niin kuin epäselvyyttä, niin sitten mentiin kirjahylle, otettiin tietosanakirja ja katsottiin, miten asia on. Joo. Onko kirjoitettu? Näin on kirjoitettu. Näin on kirjoitettu, ja mutta meillä keskusteltiin ja sitten meille tuli aina Hesari. Et niin kauan kuin mä muistan, niin meillä on niin kuin luettu, kommentoitu päivän tapahtumia. Ja seuraus on tietysti se, että minusta on tullut kauhean poliittinen ihminen, mutta mä en koskaan ollut puoluepoliittinen ihminen. Mutta on aina niin kuin hahmottanut yhteiskunta ja olemusta niin kuin siltä kannalta, että miten se vaikuttaa muihin ihmisiin, siis niihin muihin ihmisiin, joita minäkin hyvin tunsin, jotka eli paljon köyhemmissä oloissa kuin minä ihan toisenlaista lähtökohdista. Että. Tässä on hyvä, tässä on ihan muutama minuutti juteltu, mutta minulla on hieno kuva itselleni tullut tässä, että sä oot niin kuin monessa mukana, mutta persoonallisella tavalla, että sä et niin kuin hyppää sellaiseen normimuottiin, vaan sä tavallaan sopeutat sen omaa elämää ja omaa elämän kautta, niin tulee semmoinen vaikutelma vaan, että en tiedä, ootko itse koskaan. Kyllä se näin on. Ja mulla tuli nyt, kun mä tätä ohjelmaa pohdin tulla automatkoilla ja muuta, niin mä mietin, että mä oon niin kuin semmoinen neliskanttinen kuutio lottopallokoneessa. Joo. Ja mitä tahansa mä teen, niin mun kulmat aina satuttaa niin kuin jotakin palloa siinä vieressä. Ja sitten minä en mahu siihen voittoputkeen koskaan. Ne. Mutta tämmöinen mielikuva tuli. Ja kaiken parasta on se, että mä oon sinut sen kanssa. Tämä on se homma, mihin minut on kutsuttu. Ja rooli ja persona, mikä mulla on annettu, ei mulla ole muuta. Yksi hyvä kaveri sanoi joskus tällä tavalla, suuri suomalainen ajattelija, sanoi, että miksi olla normaali, kun voi olla oma itsensä, niin ehkä siinä on salaisuutta. Niin, no mulla ei ole vaihtoehtoa. Mä olen pari kertaa elämässäni yrittänyt olla ihan tavallinen ja ne on molemmat ollut ihan katastrofi. Mutta enkä mä niin kuin leveile millään tavalla, enkä korosta sitä, mutta se vaan on. Mutta kun on sinut sen kanssa ja todennut, että näin on, niin elämä parhaimmillaan hymyilee. Ja kumminkin sun elämässä tavallaan on semmoinen tiukka määrätietoisuus esimerkiksi sen kautta, mitä sä musiikissa oot tehnyt. Sano mulle muutamalla ajatuksella, muutamalla sanalla, mitä ooppera on ja mitä ooppera on sulle. Kun mä jäin eläkkeelle, mä päätin, että aina kun mä näen oopperatalon, mä hymyilen. Ja mä hymyilen siksi, että mä oon antanut sille suunnattomasti. Mä oon panostanut siihen aivan hirvittävästi, mutta mä olen saanut sitä kaiken. Joo. Operahan ei ole kallis taidemuoto. Se on suunnattoman kallis taidemuoto. Se on jopa niin suunnattoman kallis taidemuoto, että kun Kari Tikka kirjoitti tämän Frida-operansa, jossa ihan tähtiä myöten melkein talkoilla tehtiin kaksi esityssarjaa siitä, niin lähetysseuran johtokunta tunnetussa Konnan roolissaan monissa kirjoissa, niin päätti, että nyt se romutetaan se teos, ettei sitä koskaan enää voi esittää, koska se oli kallista. Mutta minusta se on valtava hienoa, että yhteiskunta haluaa ylläpitää tätä laitosta, koska vain sen ansiosta, ihan kuka hyvänsä. Mä ennen vanhaan sanoin aina, että kossupullon hinnalla pääsee, joka ilta pääsee joku katsomaan oopperaa. Ja siitä jää parempi mieli ja vähemmän pää on kippeenä seuraavana aamuna. Sä toit mukana tuollaisen kuvan ja sanoit, että tuolla kuvalla on iso merkitys sun elämässä ja kuvan takana on tavallaan sellaista vaikutusta, joka on sulle jättänyt. Sano muutamalla sanalla ja mennään sitten ikään kuin sisälle siihen, mikä sulle on merkinnyt. Joo, kun mä kuulin tämän kappaleen ensimmäistä kertaa, se oli ihan vahingossa radiossa ja mä kuulin nimen, mä en tiennyt hänestä mitään. Sitten mä tarkistin musiikin tietosanakirjasta, jees. Mun oli pakko ostaa se nuotti, tilasin oikein Itävallasta asti nuotin. Sitten mä kuulin, että hänestä on tehty elämänkerta, mä tilasin senkin saksaksi. Mä en periaatteessa en osaa saksaa, mutta mä puhun sitä sujuvasti. Ne. Ja sitten mä kahlasin sen kirjan läpi, koska mä tiesin, että tämä henkilö Josef Schmidt,
Hän kävi Suomessa vuonna 1939 ja hän oli supertähti. Ja nykypäivänä puhutaan jostakin tenoreista, että ne on jotakin ihmeellistä, mutta Joseph Schmidt möi miljoonia levyjä 30-luvulla. Hän sai Berliinin radion kultakellon jo vuonna muistaakseni 1928. Hän oli erikoismies, joka pantiin suoraan studiosta laulamaan koko koneiston kanssa oopperoita suorana lähetyksenä maailmalle. Ja tuolla maailmalla sitten Yleisradioyhtiöt, niin aina kun tuli aaria, niin siellä pantiin niin sanottu Querschnitt. Pantiin lakkalevy kaiverrukseen ja sitten jos oli onnistunut otos, niin sitten niin siitä tehtiin matriisi ja siitä puristettiin muutamia levyjä sitten näille sen maan muille asemille sitten soitettavaksi. Ja tämä oli sen ajan YouTube. Sitten tuli Yleisradion lakko, olisiko ollut joskus 80-luvun lopulla, ja Yleisradio piti keskitaajuutta, niin piti varattuna sillä, että ne soitti päättymätöntä nauhaa. Ja tämä kyseinen kappale tuli joka 43 minuutin välein. Ja mä oikein katsoin kellosta, että mä olin pakko panna autoradio päälle, ja mä luukutin täysillä. Mitä me kuunnellaan? Me kuunnellaan semmoinen kappale, jota on mahdotonta kuunnella huonolla mielellä. On niin kuin pakko hymyillä. Se oli vaan mulle niin vastustamaton. Ja sen jälkeen mä oon sitten käyttänyt kymmeniä, satakin tuntia, niin Joseph Schmidtin kaikkien jälkien selvittämisen Suomen maassa ja ulkomailla. Sveitsissä on oma museo tällä näin. Ja mä olen pieneltä pätkältä, niin olen tässä uudessa elämäkertapainoksessa olen sitten mukana siltä osin. Mutta heute ist der schönste Tag in meinem Leben. Sattumalta juuri tänään on elämäni onnellisin päivä. Joo, äänimies, anna sen soida. Tuo verran saatiin kuunnella tuota kappaletta ja sanoit, että se on jättänyt suhun lähtemättömän jäljen. Siis noin vaivaton hymyilevä ääni mieheltä, joka oli 1,47 m pitkä, juutalainen kanttori, Romanian passi. Hän on syntynyt siis Itävalta-Unkarissa 04, Romanian passi ja käynyt koulua sitten nykyisen Ukrainassa sijaitsevassa Chernautsissa, eli Chernovits oli tämän kaupungin nimi sitten. Hän valloitti Eurooppaa 30-luvulla ja hän oli saanut juuri ensimmäisen elokuvansa, josta tuli kylläkin profeetallinen elokuva myöskin huonossa, mutta ensi iltaan, niin 2 viikkoa siitä, niin tuli nämä juutalaislait, jotka poistivat kaikki juutalaisten tekeleet julkisesta elämästä. Mutta Goebbels oli hänen ihailijansa, että se tiedetään. Mutta siinä oli jotakin niin pakahduttavaa. Mun on vähän vaikea itse liikuttumatta niin kuin edes sitä niin kuin muistella ja ajatella, koska se on niin riipaiseva ja niin pakahduttava. Ja loppujen lopuksi hän sveitsiläiset, jotka eivät ole mitään pyhäkoululaisia tässä toisen maailmansodan historiassa myöskään, niin he sulkivat hänet leirille ja sitten hän viimeiseksi yöksi sydänvaivojen takia hän sai sitten viettää yhden kapakan yläkerrassa ja sinne hän kuoli. 42-vuotiaana. Joo. Tämä on mielenkiintoinen tarina. On, se on. Tänään kumminkin ollaan Matin tarinassa. Niin me ei olla Matin tarinassa, joo, kyllä. Sulla on tuossa tuommoinen aika merkityksellinen valokuva, jos otat käteen sen, niin kerro, mitä siinä valokuvan osiossa on. No tästä kuvasta tuli vähän profeetallinen. En tiedä, tuliko profeetallinen myöskin siksi, että halusin sen profetian täyttää, mutta kun mä synnyin, niin isä oli sitä mieltä, että syntyi insinööri, mutta äiti oli sitä mieltä, että syntyi musiikkimies. Ja mun ensimmäinen päivähoitopaikkani oli semmoinen Hännisen pariskunta, hän oli valokuvaaja. Ja tämä rouva Hilja Hänninen, hän oli Kaisaniemessä, otti puistokuvia. Eli mä oon tuntenut siis puistovalokuvaajan ja se oli erikoinen ammatti. Hän oli hyvin sydämellinen ihminen, mutta he otti kuvia ja tämä on heidän
studiossaan, eli olohuoneessa otettu kuva. Äitini oli soittanut viulua Turun lapsiorkesterissa, jota johti sietämättömän komea 16-vuotias Ulf Söderblom, sitten opera ylikapellimestari. Isäni sitten soitti jonkun verran kitaraa ja hän oli sitten oopperassa oli avustajana, kun minä synnyin. Hmm. Että mun isäni luontainen suhtautuminen esimerkiksi niin kuin oopperataiteeseen oli aivan, hän oli paljon parempi ääni kuin minulla. Hmm. Että ihmiset saa periä eri asioita, mutta ei siihen aikaan, siis vuonna 1957, niin ei ollut millään tavalla mahdollista lähteä tuommoiselle alalle, jossa oli tiedossa vain köyhyyttä. Siis palkat oli huonot ja sitten kesäksot sanottiin niin kuin irti. Hmm. Sulla on tosi merkittävä ura, jossa tuolleen ikään kuin sanot, niin missä kaikessa sä oot saanut musiikillisesti olla mukana? Ihan semmoinen lyhyt katsaus, jossa ihan niin kuin pointtailet, että mitkä on sellaisia, jotka sun omalle mieleen. Kun me muutettiin Porvooseen, niin Markku Ketola, edesmennyt mestariurkuri, hän oli siis mun urani toinen, järjestyksessä toinen ihan oikea muusikko, huippumuusikko. Ja hän ensimmäinen oli Barbro Bergqvist ruotsalaisessa normaalisessa, joka oli pianisti. Hän osasi kaiken. Hän johti sinfoniaorkesteria, teki ihan mitä vaan. Mutta tämä Markku Ketolan innoittamana mä sitten rupesin harkitsemaan kirkkomusiikkia. Mä olin pari vuotta sitten Porvoon suomalaisessa seurakunnassa. Olin nuorisokanttorina. Mutta sitten tuli semmoinen hetki, että minuun iski näyttämä kiima. Mä olin Kansallisteatterin Tukkijoella ja kun mä ensimmäistä kertaa tälle kansallisnäyttämölle astuin, niin siinä oli jotakin vaan niin kuin, että se oli tässä. Mm. Sitten oli kaupunginteatterissa, teatterilaivassa, mä olin jo roolissa sitten ja sieltä mä sitten pyrin oopperaan ja pääsin ja sitten mä seuraavalla viikolla kosin. Ja sitten mentiin naimisiin suurin piirtein yhtä aikaa, että mulla oli yksi semmoinen, niin kuin me muusikot sanomme, ahtokulku. Niin. Jossa eri teemat niin kuin yhtäkkiä latoutuvatkin tihennetyssä tahdissa päällekkäin yhtäaikaisesti. En mä tiedä, ahtojäät. Ei siinä mitään järkeä ollut siinä tämmöisen ahtokulun synnyttämisessä, mutta se vaan niin kuin tuntui, että näin se pitäisi mennä. Mutta sitten mut meni ääni. Vuonna rupesi menemään, 84 rupesi tulemaan jo vaikeuksia. Mä vaan niin kuin mun eväni oli täysin syöty. Ja mä olin kuitenkin saanut suomalaista huipputason opetusta, mutta se vaan ei sitten kantanut. Ja sitten mä Rolf Björlingin kautta, joka on Jussin poika, niin päädyin Ruotsiin. Ja hänen poikansa opettaja oli semmoinen Sonny Pettersson, joka oli Katariinan kirkon urkuri. Se oli se, mikä palo. Söderissä Vikingin yläpuolella siellä. Mm. Ja hän on huippumuusikko. Mä olen mun urani kahdelle ihmiselle velkaa. Mm. Koko mun urani. Ja se on, tämä Sonny on toinen. Hän pelasti mun äänen. Hän rakensi siitä sen, mitä siitä oli tehtävissä. Joitakin ilmiöitä vastaan mä taistelen koko loppuikäni. Mm. Mutta sitten toinen ihminen, jolla mä oon koko urani velkaa myöskin on hyvin vähän tunnettu, mutta hän on Pirkko Nurmi. Mm. Hän näytteli Edith Södergrania jossa TV-tuotannossa. Mutta hän oli ohjaaja, joka mulla oli Sibelius Akatemiassa. Hän opetti mulle kaiken, mitä mä tiedän näyttämöllä olemisesta. Mm. Ja siinä oli jotain, ne opit on kantanut, koska ei tämä ole laulamista, vaan tämä on uskottavasti olemista. Tämä on sitä, että sä pystyt välittämään energiaa, sä pystyt olemaan haavoittuva, sä pystyt ilmentämään asioita. Tämä on, ehkä tämä minun intohimoni tästä niin kuin tulee esille tästä näin. Mutta siinä on aika hienoa, että nuo elementit, jotka sä sanoit, niin nuohan pitäisi olla ihan todellisen elämän elementtejä. Mm. Olla uskottava, olla aito, olla onnellinen siinä olemuksessa. Onko hengellisyydellä ollut mitä merkitystä sulla näissä vaiheissa, niin kuin oman itsesi löytämisessä? Mua on vaikea kuvitella. Mä en ole koskaan ollut epähengellinen. Niin. Tietysti rippikoulussa mä tulin uskoon niin kuin monet muutkin, mutta mä oon jälkeenpäin ajatellut sen niin, että rippikoulussa vaan ehkä mä artikuloin
sen, mitä mulla kuitenkin on ollut aina elämässäni. Että mun se semmoinen niin kuin se perus, jos usko on luottamusta. Joo. Ja tuota... Lujaa sellaista. Lujaa luottamusta, niin mulla on se ollut aina ja tuota noin. Ja onhan se varmaan koeteltu, kun sä toit tämän kuvan, niin tää ei ole vaan niin kuin lavaste tässä pöydällä, vaan tällä on oma historiansa myöskin teidän perhe-elämässä ja ehkä siellä on niitä asioita miettimään. Kun me asuttiin Ruotsissa 87-88, niin se oli meidän perheen onnellista aikaa. Siellä oli ihan asua. Joo. Monestakin syystä, mutta tota, että silloin me rakennettiin niin kuin sellainen elämä 1B. Mutta sitten tuota, vuonna 89, niin tuota, tai vuonna 2000 itse asiassa, niin sitten mun vaimoni sai rintasyövän. Ja kaikki hän sanoi, että joo, että elämän arvot meni uusiksi. Mutta ei meillä mikään mennyt. Siis me oltiin jo niin kuin valmiiksi semmoisia ihmisiä, kuin mikä meistä oli tuleva. Mun vaimoni on hirvittävän rohkea. Hän on hyvin kaunis. Ja tuota, tää oli, mutta se, siis sehän on hirvittävä shokki. Ja siihen sattui monenlaisia, mutta sitten kun kaikki oli ohi ja tota oli leikattu ja sitten oli raskaat hoidot ja muuta, niin sitten lääkäri sanoi aika kauhean asian mun vaimolle, että menkää ja tehkää jotain kivaa. Ihan niin kuin, että nyt ne. Ei ole aikaa kovin paljon. Ja sitten tota mun vaimoni lehdestä luki Tobagon saaresta. Ja siellä oli viidakkoa, siellä oli elukoita ja muuta. Ja mennään sinne. Ja hirvittävän kallis matka. Mentiin 8 viikoksi Tobagolle. Ja sieltä lähti sitten semmoinen aivan uusi, mun vaimoinen kuvataiteilija. Ja tota, sieltä lähti semmoinen aivan uusi maailma. Siis se totaalinen lämpö, se valo, se valtava määrä vihreätä. Niin siellä hotellin tuota... Pihalla oli tämmöinen lentokyvytön, vähän vaurioitunut papukaija. Sillä oli nimi Polli, niin kuin tietysti aika monella muullakin. Ja tämä Polli synnytti valtavan määrän kuvia. Ne on usein vähän pikkusen silleen niin kuin humoristisia, vähän niissä on luonnetta. On olemassa Polli, joka pitelee sadetta, kun... pisarat lyö vasten selkää ja niin poispäin. Ja tässä on tota mun erästä näyttelystä, niin mun vaimoni tekemä triptyykki, vähän niin kuin Polli ilta-asusta. Ja tota, tästä tuli semmoinen oikein hänen tavaramerkkinsä, joka on kantanut näihin päiviin asti. Joo. Kuule, meidän aika alkaa olla tässä näiltä osin, mutta sellainen vielä, että sä lupasit jonkun laulun laulaa meille tähän loppuun, niin mikä ja miksi? Mä olen sitä mieltä, että tietyt luomisen lajit saattaa olla jossakin täällä. Ja mulla oli minun mummini sisko, eli siis iso tätini Kerttu Rauta. Hän oli Turun vapaakirkossa, piti kirjapöytää yksin. Monet kerrat hän poistui meiltä perhejuhlista tai muuta, kun hänen piti ehtiä Turkuun sunnuntaiksi, että olemaan vartio paikallaan. Hän kirjoitti runoja. Ja oli yksi sellainen runo, jonka oli kirjoittanut, kun hän oli käynyt 40-luvulla Auran Ihavalla. Vanhassa kotitalossa, jossa olivat sotapaossa ollut. Ja tuota, siitä hän kirjoitti sitten sellaisen riipaisevan runon, joka aina luettiin meidän sukujuhlissa. Ja mä aina mietin, että... Kun mä itse rupesin tekemään kappaleita, niin se tapahtui vasta, kun Kerttu täti oli kuollut. Jaa. Ja sitten hänen pikkusiskonsa, joka oli vähän jatkanut siitä vielä, hänkin oli kuollut. Niin ikään kuin tämä runontekijän henki leijaili tuolla ja vaan mietti, että kuka suostuisi ottamaan sen vastaan. Ja tuota, mä sitä ajattelin, että mä teen siitä laulun. Ja sen nimi on taas Kotikunnailla kerran. Ja se oli, siis se, mun on ollut aina vaikeaa laulaa sitä.
liikuttumatta. Se on... Mä oon joskus jopa sanonut, että, tota, että jos ei laulun tekijä itse pysty liikuttamaan omista tekemisistä, niin kuka sitten? Vaeltaessani tuttua tietä, mulle haastavin menneisyys. Tule hetki hiljainen vietä ja unohdan nykyisyys. Kuin ennen käyn kotiin omaan, näen aution pihamaan. Ei pilkahda puiden lomaan, enää seinää ainuttakaan. Vaan rakastan maata polen, nyt askelin verkkaisin. Minä sittenkin kotona olen, kuin ennen muinoisin. Tuossa maasaunan rippeet ovat, katto lahonnut rempallaan. Nyt on seinät niin kylmät ja kovat, ennen lämpöä tulvillaan. Ja tässä mieluisin vaivoin veden saantia tutkittiin. Isän apuna lähdettä kaivoin, kiviarkuin se muovailtiin. Ja tuossa nuorten luoma oli rakastavaisten tie. Jälki maatunut vuosien tuoma, tutun vainion laitaan vien. Taas kyselen jalkani hiljaa, tutun pellon äärelle saa. Miksi kasvaa vierasta viljaa tämä armas kotoinen maa? Tein nuoruuden innolla työtä keskellä helteen hien. Päivää ankea, jos sattui myötä, unhottanut sen ahammoin lien. Sumuverhoa silmiini kutoo, monet langat muistojen. Ja muutama kyynel putoo, maan pinta kuin hyväillen. On aika jo kääntyä selin ja luopua aarteestaan. Sitä kerran täällä et elin, en unhoita.